Mutta mun tehtäväni on tarjoilla teille nyt tämmöinen yleispläjäys, niin kuin tämmöinen yleinen katsaus siitä, että miltä tämä näyttää tämä asiakasmaksujen iso kuva. Niin kuin kaikissa hyvissä seminaareissa lähdetään yleisestä liikkeelle ja mennään kohti yksityistä tai tämmöistä yksityiskohtaisempaa. Ja mä nyt otin tämän tehtävän, että katsotaan vähän yleisesti tätä asiakasmaksujen tematiikkaa. Keskityn aika paljon terveydenhuoltoon, eli pahoittelen tätä tämmöistä pientä vinoumaa tässä esityksessä. Eli se perusperiaate, jos me katsotaan Euroopan maita, niin on se, että useimmissa Euroopan maissa ajatellaan, että terveyspalvelujen pitäisi olla saatavilla maksukyvystä ja tämmöisestä sosiaalisesta asemasta huolimatta. Ja sen takia on ajateltu, että asiakasmaksut saattaa jollakin tapaa olla ristiriidassa tämän tämmöisen solidaarisuuden tai universalismin periaatteen kanssa. Ja sen takia ne asiakasmaksut on verrattain pieniä monissa Euroopan maissa. Ja mutta joidenkin palvelujen osalta, niin kuin esimerkiksi suun terveydenhuollossa, silmäterveydenhuollossa, etenkin just tämmöisissä optikkotyyppisissä palveluissa, reseptilääkkeissä, niin se variaatio on isompaa. Ja esimerkiksi monessa maassa suun terveydenhuolto ei kuulu tämmöiseen julkisesti rahoitettuun palvelujärjestelmään, vaan se on pääosin ihmisten itse maksamaa palvelua. No, tässä on tämmöinen yleiskuva nyt sit siitä, että miten asiakasmaksut jakautuu näiden tiettyjen osa-alueiden suhteen, eli lääkkeet, lääketieteellinen hoito, joka on enemmän tämmöistä niin kuin avosairaanhoidon palvelua ehkä tässä tilastossa, hammashoito, apuvälineet ja muut. Ja tässä on, näkyy, jos tämä toimii, niin tässä näkyy niin kuin tämä EU-21 maiden keskiarvo, ja siellä se iso osa menee, tai suurin osa menee lääkkeisiin, ja sitten palveluihin menee semmoinen 29% keskiväärin näistä kaikista maksetuista asiakasmaksuista. Ja sitten jos katsotte tuota oranssia pylvästä tuossa, niin Suomessa kun verrataan, niin hiukan vähemmän menee sit lääkkeisiin ja hiukan enemmän tämmöisiin niin kuin sairaanhoidon palveluihin. Sitten kun katsotaan, että paljon nämä terveydenhuollon asiakasmaksujen niin kuin kustannukset on kotitalouksien kokonaiskulutuksesta, niin se pyörii tuolla, keskiarvo pyörii tuolla vähän päälle 2% tuntumassa. Ja Suomi on siellä sitten tuolla lähempänä 3% yhdessä monen muun tämmöisen. Myös Ruotsi on siellä vähän korkeammalla kuin Suomi, ja Tanskakin on siellä, no Tanska on ehkä vähän lähempänä sitten EU-keskiarvoa. Mutta tälleen niin kun vertaillaan, niin Suomi on pikkasen siellä korkeammalla. Ja sitten tässä on vielä niin kun kuvattu sitä, että mikä se asiakasmaksujen osuus sitten on terveydenhuollon kokonaiskustannuksista, eli EU löytyy tuolta ja siellä ne asiakasmaksut huitelee siellä noin 15% tuntumassa niistä kaikista terveydenhuollon kustannuksista. Suomessa se on semmoista 19-20%, jolloin tämmöinen vertailuluku siihen. Tässä ei ole yksityiset vakuutukset mukana tässä luvussa, vaan se on esitetty tuossa sitten erikseen. No sitten ajatellaan, että terveydenhuollon asiakasmaksut saattaa olla tämmöinen oikeudenmukaisuuskysymys, eli ne saattaa hankaloittaa palveluja eniten tarvitsevien asiakkaiden saamista tai palvelujen saatavuutta. Ja sen takia on niin kuin esitetty ajatuksia siitä, että ne ei ole välttämättä se kaikkein tehokkain keino rahoittaa palveluja tai palvelujärjestelmää, mutta toisaalta sitten ei ole olemassa ihan hirveästi tutkimusnäyttöä sitten tämmöisestä niin kuin esimerkiksi siitä, että mikä se varsinainen hintajousto sitten siinä on, eli kuinka paljon asiakasmaksujen lisäykset sitten vaikuttaa esimerkiksi palvelujen käyttöön, mutta esimerkiksi lääkkeiden puoleltahan Suomessa on tehty tutkimusta asiasta, mutta ehkä tästä palvelun käytöstä ei ole vielä niin paljon tietoa
Ja sitten sit ajatellaan, että se asiakasmaksujen vaikutus on ehkä suurempi perusterveydenhuollon palveluissa kuin erikoispalveluissa. Ja sitten on ajateltu, että asiakasmaksuja voidaan hyödyntää myös se, niin kuin ohjaamaan ihmisten palvelujen käyttöä semmoisiin palveluihin, jotka on todettu vaikuttaviksi tai on kokonaishyvinvoinnin kannalta edullisia. Eli sen takia esimerkiksi monet neuvolapalvelut, tämän tyyppiset ennaltaehkäisevät palvelut, on jätetty asiakasmaksujen piiristä pois, rokotukset, tietyt tarttuvien esimerkiksi HIV-lääkitys, joka on niin kuin Suomessa esimerkiksi niin kuin ilmaista ja käsitteeksi niin monessa muussakin maassa, niin ei ole niitä maksuja sen takia, että ajatellaan, että sillä on niin kuin jotain myös niin kuin laajempia vaikutuksia sille, että ihmiset käyttää niitä lääkkeitä. No katsotaan sitten muutama esimerkki, että miten nyt muualla sitten nämä asiakasmaksut rakentuu. Mä otan tässä nyt ihan vaan parista maasta ja yllättäen otan ne Pohjoismaista, koska ne on monesti se viiteryhmä, mihin Suomeakin verrataan. Ruotsissa, kun katsotaan yhteensä niin kuin reseptilääkkeitä ja sitten tämmöisiä avohoidon palveluja, perusterveydenhuoltoa ja erikoissairaanhoitoa, niin ihmiset maksaa semmoisen 370 € vuodessa maksimissa, eli se yhteenlaskettu katto asettuu suunnilleen sille tasolle. Mutta tämä ei koske sit sairaalahoitoa, vaan sairaalahoito sitten maksetaan erikseen, ja siellä se on vähän niin kuin maakunta. Ylipäätäänkin nämä asiakasmaksut vaihtelee maakunnittain, vähän niin kuin Suomessakin, sitä Tiina puhuu kohta. Ja näin on myös siis sairaalahoidossa, mutta se on tuommoista niin kuin 10 € päivätasoa suunnilleen. Ja sitten hammashuolto on oman tyyppisensä, eli sekin kuuluu sinänsä julkisesti rahoitettuun järjestelmään, että siitä se alkuomavastuu, minkä ihminen vuodessa niin kuin pitää ensin täyttää, on se semmoinen 330 €, jonka jälkeen sitten se niin kuin asteittain laskee se oma vastuuosuus. Ja suurimmassa osassa maakuntia, jotka on sit niitä keskeisiä järjestäjiä Ruotsissa, niin alle 20-vuotiaat niin kuin asukkaat on vapautettu asiakasmaksuista. No sitten Tanska, joka on siinä mielessä niin kuin erityinen Pohjoismaa, että siellä ei yleislääkäritasoisesta tai niin kuin avoterveydenhuollon palvelusta, mutta ei myöskään sairaalahoidossa ole asiakasmaksuja lainkaan. Mutta siellä on sitten aika korkeat asiakasmaksut esimerkiksi lääkkeissä, hammashuolto on pääosin itse rahoitettua, ja sitten monet muut palvelut, niin kuin esimerkiksi joku fysioterapia ja tämän tyyppiset palvelut, jolloin itse asiassa Tanskassa on niin kuin syntynyt historiallisen kehityksen myötä. Siellä on ollut aikaisemmin käsittääkseni tämmöinen vähän niin kuin meidän Kela-järjestelmä, tämmöinen sosiaalivakuutusjärjestelmä, mutta se on purettu joskus 70-luvulla. Ja tavallaan sitä korvaamaan on syntynyt tämmöinen niin kuin voittoa tavoittelematon vakuutusyhtiö, ei siis markkinoilla toimiva markkinoilla toimiva vakuutusyhtiö, vaan tämmöinen niin kuin osuuskuntamallinen vakuutusyhtiö Danmark, jossa on aika pienet vakuutusmaksut ja itse asiassa noin puolet väestöstä on hankkinut sitten tämmöisen vakuutuksen kattamaan näitä omavastuuosuuksia, jotka just tulee näistä lääkkeistä, suun terveydenhuollon palveluista ja sen sellaisista. Eli se on ihan semmoinen mun mielestä kiinnostava yksityiskohta tuossa tanskalaisessa järjestelmässä. No, mitäs nyt sitten siinä meidän raportissa on katsottu siis muitakin maita esimerkiksi. No voin mä tuon Englannin tuosta vilauttaa, kun jos mulla oli se 2 minuuttia ylimääräistä. Mä en tiedä, onko mä jo käyttänyt sen, mutta Englannissahan on kanssa se, niin kuin NHS hän on perustunut aina siihen, että sen täytyisi olla kaikille tasavertaisesti saatavilla ja käytön pitäisi olla ilmaista käyttö niin kuin siinä käyttötilanteessa. Eli siellä ei ole tämmöisiä niin kuin palvelujen käytöstä koituvia asiakasmaksuja, mutta sitten siellä esimerkiksi saattaa niinku pysäköintimaksut ja tämmöiset olla sitten sairaaloille tai näille yleislääkäripraktiikoille tapoja kerätä sitten vähän ylimääräistä tuloa. Ja esimerkiksi näistä pysäköintimaksuista on siellä käsittääkseni käyty jonkun verran keskustelua.
No jos verrataan nyt sitten, mä menen pikkasen silleen Tiinan tontille tässä, kun mä puhun tästä Suomestakin aina vähän suhteessa tähän, mutta että kyllähän toi Suomen tavallaan palvelujen, lääkkeiden ja matkakustannuksen osalta tuohon noin 1600 euroa nouseva katto terveyspalveluja osalta, niin onhan se aika iso, kun verrataan nyt esimerkiksi näihin pariin esimerkkimaahan, joita tässä näytin. Ja, ja just se, että et koskaan ajateltu, että nämä perusterveydenhuollon palvelut saattaa niin saattaa olla se, asiakasmaksut saattavat vaikuttaa niiden käyttöön enemmän kuin erikoissairaanhoidon palveluihin, niin sen takia esimerkiksi Tanskassa ja Englannissa on päädytty ehkä sit siihen, että osittain siihen, että esimerkiksi perustasolla ei käytetä niitä maksuja. Mutta sitten esimerkiksi Suomessa, jossa periaatteessa suun terveydenhuolto kuuluu tähän julkisesti rahoitettuun järjestelmään, niin se on sitten taas siinä mielessä poikkeaa esimerkiksi Tanskasta ja Norjasta, jossa se sitten taas on pääosin pelkästään itse maksettua palvelua. Se on tietysti eri asia, mikä se Suomen julkisen korvauksen taso on, tai sitten se saatavuus siellä niin kuin kunnallisella puolella on, mutta näin kuitenkin periaatteessa. Ja sitten ehkä yksi semmoinen, mikä on nytkin Suomessa noussut keskusteluun, on tämä yksityisten vakuutusten rooli näiden asiakasmaksujen. Tai Suomessa niitä ei itse asiassa oteta näitä asiakasmaksuja kattamaan, mutta et monessa muussa maassa, niin kuin esimerkiksi Tanska on yksi esimerkki, mutta on myös muita esimerkkejä siitä, että ihmiset ottaa näitä yksityisiä vakuutuksia kattamaan näitä isoja omavastuuosuuksia tietyissä palveluissa. Eli tavallaan vakuutetaan sitten itseään sitä korkeiden maksujen riskiä vastaan. Ja tietysti se, että jos tämmöinen niin kuin yksityisvakuutteisuus sitten tulee siihen asiakasmaksuja kattamaan, niin niihin liittyy sitten paljon erityyppisiä tämmöisiä niin kuin valikoitumiseen liittyviä, että vain tietyt ihmiset usein saavat niitä vakuutuksia tai sieltä suljetaan pois tiettyjä palveluja ja niissä on usein myös ikärajoja, jolloin se voi vaikuttaa sitten tietysti myös tähän tai niin kuin oikeudenmukaisuuden tai palvelujen oikeudenmukaiseen jakautumiseen. Mutta tämä oli varmaan lyhykäisyydessään se, mitä mä halusin sanoa. En tiedä, pysyinkö aikataulussa, mutta 4 minuuttia aikaa olisi ollut vielä. Mahtavaa. Mä annan sen seuraavalle esiintyjälle, Tiinalle.